Ja sitten pääsemme nauttimaan vielä taitoluistelusta tämän kilpailupäivän viimeisessä osuudessa Kiira Korpi ja naisten lyhyt ohjelma. Ja kuten katsomusta kuuluu, niin Kiiralle on saapunut faneja kannustamaan Kiiran esitystä. Ja tähän väliin voisimme mennä kuulemaan, minkälaisia mietteitä oli Kiiran valmentaja Maarit Siromaalla Kiiran suorituksen jälkeen. Ja kuten samalla kuvista näemme, niin Kiiran luistelu ja hypyt onnistuivat aivan erinomaisesti, kuten tässä piruetti. No, erittäin tyytyväinen tietysti, että saatiin se Lutsi nyt sitten tänä vuonna ensimmäistä kertaa ohjelmaa ja muutenkin kokonaisuus oli ihan hyvä, että toki ihan pientä, ehkä vauhti ei ollut ihan parhaimmillaan ja jotain pientä siellä oli, mutta siis todella hyvä. Kiiralla on 5 pisteen johto kakkosena olevan Japanin Nana Takedaan ja 6 pistettä kolmantena olevan Eestin Elena Glebovaan. Miten huomenna pidetään tuo kärkipaikka? No se pidetään erittäin hyvällä luistelulla, että täällä on todella tasainen porukka ja nyt Kiira onnistui ja sitä tarvitaan huomenakin, että tuo kärjessä ei kyllä pysytä virheillä, että näin. Tuoko tämän päivän onnistuminen sitten huomiseen lisäpotkua ohjelmaan? No totta kai, ilman muuta. Ja itseluottamusta toki Kiiralle, että hän vaikka harjoituksissa Lutsi on mennyt, niin hän ei ole sitä ohjelmaa saanut. Ja nytkäs se ei mennyt tuossa 6 minuutilla, niin silti hän ei hermostunut, vaan pystyttiin pitämään aivot kasassa ja tyttö kylmänä. Ja niinhän vaan se teki, mutta sitä tarvitaan myös huomenna, että toivotaan. Ja näin, kuten kuulimme valmentajalta, niin Kiira ja toimittajaltamme, että Kiira johtaa tämän lyhytohjelman jälkeen pisteitä 58-96. Aivan hänen parhaimpaansa Kiira ei yltänyt, nimittäin Suomen mestaruuskilpailusta vuonna 2007 Kiiran lyhytohjelman ennätys on 64-20. Ja erot tosissaan toisena luistelevaan japanilaiseen Nana Takedaan on sen 5 pistettä ja 6 virolaiseen Elena Glebovaan. 4. japanilaismainistusta täydentää Yukari Nakano ja Kiiran ero on runsaat 6 pistettä. Suorituksestaan Kiira sai kyllä raikuvat aplodit yleisöltä ja mikäs sitä on katsellessa kun homma käy. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin on hyvä päättää Harbinista kisalähetys. Ja nautitaan jälleen huomenna taitoluistelusta, kun Kiiralla on vuorossa vapaa ohjelma. Ja myös taitoluistelua huomenna kisalähetykseen tulee kommentoimaan Julia Lindroos. Hän on itse taitoluistelut ja toimii tätä nykyään taitoluisteluvalmentajana. Tyylikkyyttä Kiiralta löytyy ja yleisö palkitsee esityspisteet 24-96 ja kokonaispisteet sitten lopulta 58-96, kun tekninenkin suoritus sujuu nappiin, hymy on herkässä. Ja siinä nähdään sitten lyhytohjelman jälkeiset pisteet tarkemmin. Ja nyt sitten kiitän seurasta ja toivotan mukavaa illan jatkoa. Huomenna jälleen.